ja mennään eikä meinata. Tai jotain. Mennään kuitenkin vituiksi monia taas eteenpäin. Ollaan SSS-lainilla. Vaikka helvetin viikinglainilla saatu. Ja mennään vetään Heihou Silvereitä Turkuun. Katsotaan, mitä sitä tekee. Sucks to be you. Hei! Joo. Shigili bigili. Saadaan pistetään vaan. Machoppia. Mä annan sulle karppia. Saadaan. Because I can. Elikkä mitäs mä olin tekemässä täällä? No niin, on selvästi tekemässä vaan näin. Ja otan tulla. Because I can. Because I fucking can. Noin, se sai purkua. Sitten. Shelteri. On ihan paska. Ei vaan. No ei todellakaan ole paska. Impressive. Well, I'm not. Ja täällä ei ollut sitten muistaakseni. Scrubbing is hard work. Well, no, minä en. Kukin valitsee ammattiinsa. Piatsu olisi varmaan parhain tässä näin. Varsinkin tommoinen lonkeroporto. Mutta... Eipä, ei tänne. Akrabedabren. Sinne ja... Sinne ja otan supersonikista. Ja kuva. I hurt myself with a spoon. God damn it. It hurt so bad. It hurt so bad. Oh, well. Heti sai creepin kun kerran pitsnappe sitten sit tuolla lusikalla. Oh yeah. Nice leader. Nice leader. Juuri näin. Juuri näin. Juuri näin. Mutta... Vittu, pistää vaikka piatsu. Vaikka no ajattelin kyllä, että ei jali meloon. Meloonia tässä näin. Miten sä et kuollut? Miten sä et kuollut? Ihan oikeesti.
voin kuolossa. Elderi usko, mutta minun ei sitä arjuttu, minä en usko tehdä. Seille muu, mikä? Ei oo silmäri. You blank if you look well. Selvä. Jolinen oli näyttää tulla sitten blankkaamisen. I'm so focused on dying. Yes. Yes, I feel so good. Täällä ei ole mitään, mutta siellä on terve. Next room. Kova nyt kyllä juokseen seiniä päin. Tää menee kyllä nyt sitten kyllä niin puolelle, että niin valta pois. Niin, pois on. Mitä vielä? Mutta siis, jotenkin outoa, että se ei nyt kuitenkaan sitten pitkä. That's something. Ja sanon toi ja sitten... God! Nyt. No, bye bye big cat. Robotless scum. Tiettäks muuta, mulla on ihan päin vittua ääneen. Niinku seuraa yhtään. Tiedä koska viime saadaan seuraavaksi perikolla. Että tää ensimmäinen Pokemon on niinku 5 leveliä muita isompi kuin todellakin. Todellakin. No, katsotaan miten tässä käy. Pituuksella se menee, mutta... Okei. Okay. Defense Rogues. No, katsotaan mitä se tykkää tästä. Sä oot siis ihan hirveesti lämää. Taas toi boossi, onks äkkii? No niin, resti. No, rest in pieces. Kerään äkkii siellä. Nyt sitten kaidetta päitä. Joo. Täällä äkkii ja sitten mennään vielä vaikka pari huonetta piruuttaa. Sitä eteenpäin. Eli... Mä muistin, että pooli olisi pitempi, mutta ei se olekaan. Aisti kiitos! These days. Tosi. Tosi. Aisti. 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 Noniin, pikachu. Näytä sun kaapi.
se varmaan sitten, kun se on ainakin tuolle korpille tuolla yhentävä, niin vielä voisi kokeilla ihan piruttaa, miten se pärjää. Miten se pärjää, jos on siellä talkalla alkaa ja varmaan Jaiberna. Varmaan paskinikin. No niin, nyt se ei osu enää mihinkään. Jopa osu. Perkele. No niin. Kohta ollaan taas. Jos me ollaan vittu vaan pelkkä hurssi siitä. Niinku koro. Mikä? Koro. Huble. Parasta liike. Tänkes! Snacking and let them write. No niin. Täällä on 20. Mä lupasin, että kun se saa levelin, niin se testata, miten se tuo väriään. Kokeillaan. No niin. No splash. Most effective. Mä luulen, että mä varmaan takkoja koskaan näin kaikkea. Entä Forte? Forte Seikovit? Vai et? Joo, siis sehän on se ollut kauhean, että karppi olisi pitkän päin itteensä. Tää Piaccio can handle it. Todellakin. Oh, Piaccio, why? Se ei ollut kauan siinä. Get a grip! Tentakruuli. Kruuli tentakre. On kerran porno siinä. Ja ei just. Ei ole sekas. Kuuli lompa. Annako mulle vielä sitten sleepin, paralyzin. No anna ne vielä vaikka, niin sitten mä oon ihan toorias. Toisaalta melkein riittää. Toi riittää. Ja
kylmä tossa heti sitten testiin saa. Oksusta mihinkään. Kauhean hyvänä Shelby ja kylmä tossa. Ja kun nyt juuri sen katsotaan kiinnostaakseni. Todellakin. Sitä todellakin kiinnostaa. Nytkö se alkoi sitten? Ei vittu! Yksi vielä! Anna nyt yksi vielä mulle tuo! Yksi vielä! Ei! Ei edes sitä! Mä saan tapettua sen. Ei! Vittu, olis ollut vielä kaiken huippu, että vittu olis sen vielä niinku... Joo, vittu se on... Vitun... Shelderskerteriltä saatana painu vittuun ja... Otan tuolta... Tuommoinen hyper! Ja... Ei mennä tänne. Tänne. Hiilataan äkkiä ja sitten... En mene sinne oikeeseen huoneeseen eikö vittu. Mä oon niin confused vieläkin, sanotaan siitä äsken. Joo, mutta... Mä päätän tällä kertaa tähän näin, niin ensi kerralla... Mennään hakeen se... Palloja sieltä ja... Mennään sitten kattoo loputkin tästä... Peaking Linesta saatana läpi, eli ensi kertaa.